se on just noin? Ei, se on just inversi. Kun mä käännän vasemmalle, niin se kääntyy veneen. Keula kääntyy oikein. Niin, mutta en mä sitä silleen veneen. Se on väärin. Joo, miten lähtee? Nyt oikeesti mahdollista. Tässä on niinku se, että se runko alkaa olla vähän liian pieni tälle tehomäärälle.